Nyt on perjantai ja viikon päästä lauantaina alkaa meidän hirvijahti. Ylempänä Pohjanmaata alkaa huomenna ja Lapissa on jo alkanut. Kerttu ja Pöpi on vaan nyt toipilaana. Tänään olisi ollut mahtava päivä reenata koiria, mutta molemmilla on antibioottikuuri, kun kurkut on tulehtuneena. Mä epäilin jo aikaisemmin, kun Kerttu löyti emän ja vasan ja se haukkui kyllä hyvin siihen paikalleen, mutta sitten kun siirryttiin, niin se ei haukkunut siirtyvänä eikä oikein kunnolla enää paikalleen. Seurasi kyllä hyvin ja Pöpinkin haukkukäyttäytyminen on ollut vähän erilaista ja mä huomasin loppukesästä, että sen henki haisee todella pahalta, mutta en osannut oikein yhdistää sitä tuohon kurkkutulehukseen. Mä kyllä käytin silloin molempia koiria lääkärissä. Kertulla oli vähän analeissa tavaraa ja pyysin katsoa kurkun, mutta sehän ei onnistu, jos ei koiraa rauhoita, niin sä et kunnolla sinne syvälle kurkkuun näe. Sitten kävin uudestaan lääkärissä, kun Kerttu haukkui tuossa elukkaa ja mä kuulin siihen loppuun, että se kiljahteli pari kertaa, että sinne kurkkuun varmaan sattui ja se ei haukkunut silloinkaan siirtyvänä ja sitten rauhoitettiin ja siellähän oli kitarisat tulehtuneena. Molemmilla on nyt 10 päivän kuuri. Nyt on mennyt 7 päivää siitä kuurista. Lääkäri sanoi, että vois mennä treenaamaan, mutta mä otan nyt varman päälle. Mä annan mennä sen kuurin loppuun ja vähän yli. Et ne ei uusis ne tulehukset. Saadaan sitten loppuaika metästää ja reenata kunnolla. Reenataan nyt sitten ukkoa, kun ollaan ampumaradalla. Aseena mulla on Browningin Maral 4X. Tää on uusittu malli Maralista ja tätä pystyy muuntelemaan tosi paljon. Browningin sivulla on konfiguraattori ja sieltä pystyy tsekkaamaan mitä kaikkea tälle voi tehdä. Esimerkiksi tämä ase tuli viime vuonna normaalilla tukilla ja mä halusin tämän peukaloreikatukin nyt kun se tuli, niin mä tilasin sen ja vaihdoin itse. Ja samalla mä tilasin tämmösen omasta mielestä vähän paremman latauskammen pää. Tää on tämmönen heksagoni, tästä saa vähän paremmin kiinni. Ja tähän ladataan tää ase niin, että vedetään lukko taakse ja päästetään eteen, niin toi ase latautuu itsestään jousikuormalla. Mulla on päällä siinä Havke 1-6 Circle Dot tähtäinkuvalla ja vaimentimena mä käytän Triton 4i. Tää on Aimsportin tekemä. Ja tää oli Nordic-mallia tää Marali, eli tässä on kaikista lyhkäisin piippu. Ja tää on kyllä koiramiehelle tosi kähväkkä peli. Jahtipaukkuna mä käytän Brenneken Tok-nimistä 16 grammasta lyijyluodillista paukkua ja mä oon ampunut sen tohon vesipönttöön 50 metriin, niin aukeaa kyllä tosi nätisti sieneksi. Mä ammun toiminnallisen metästysammuntaharjoituksen ja tässä on 4 maalia. Siinä on 2 pleittiä, nämä on 500 harddocksia ja siinä on 2 pleittiä. Tuo ylempi tippuu kun siihen osuu ja muuten nämä kilahtaa ja heilahtaa. Mä ammun ensiksi ton ylemmän pleitin tosta ja sen jälkeen juoksen lähemmäksi ja ammun tätä isompaa 2 kertaa. Ja sen jälkeen mä juoksen taas lähemmäksi ja otan vähän eri kulmaa ja ammun näitä 2 pleittiä. Mulle kävi viime vuonna silleen, että satuin olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja siihen tuli tuplavasat ja mä ammuin ensiksi siitä passipaikasta sitä ensimmäistä vasaa. Sitten mä juoksin varmaan 20 metriä eteenpäin ja ammuin sitä toista vasaa. Että tämmöset on tosi hyviä treenejä ja nämä tukee sitä oikeaa metästystilannetta, mikä saattaa tulla eteen. Ja jos ammutte tämmösiä, niin huomioikaa turvallisuus. Et mä oon nyt yksin radalla, mutta jos täällä on muita, että muut on sitten ampujan takapuolella ja kattokaa mihin piippu osoittaa ja missä tilassa ase on. Vanha sanonta on, että niin toimit kun harjoittelet ja mulla on päällä nämä Origo Pron kanssa yhdessä tehdyt Nuka-Trail liivit ja vaikka nämä on huomioliivit, niin nämä on myös varusteliivit. Näissä on tätä molle-paneelia tässä etupuolella ja sä voit laittaa näitä taskuja niin kuin haluat. Mulla on tässä taskussa ainoastaan varapatruunat, ei mitään muuta. Ja mä harjoittelen myös silleen niin, että tää on kiinni tää kotelo ja ne on tämmöisessä kammassa, ettei ne kolise. Ja tossa kun mä lataan asetta, niin mun vaan pitää kaivaa ne tuolta. Se on vähän hitaampaa, mutta en mä tuolla metässäkään pidä tätä auki, ettei ne tipu.
Se on hirvijahdin aloitus. Vähän on huono keli vielä, mutta sadetutkan mukaan pitäisi parantua. Täällä ripsii vähän vettä vielä ja tähän on huono keli kuvata, kun linssit on märkänä. Viime vuonna, kun lopetettiin tää oman porukan kanssa, niin mä kävin jeesailemaan Kertun kanssa toista porukkaa ja silloin oli lunta maassa jo ja Kerttu sai siinä hirvet ylös ja siitä tuli sitten haavakkotilanne ja se meni aika myöhään illalla. Oli tarkoitus, että mä otan Kertun sieltä pois ja ne jatkaa sitten omineen, mutta eihän sitä saanut sieltä pois, kun hirvi vuoti vähän verta, niin Kerttu vaan sitkoontui. Ja mulla oli toi pulsari käsilämpötähystin mukana, se on kyllä hyvä peli. Mä kävin pari otteeseen kattoo sitä hirveä ja huomasin, että se puutuu aika lailla. Ja soitin sitten sille johtajalle, mä olin silloin yksin metässä, että tää kyllä pitää ampua pois. Ja näin tehtiin ja sitten 300 suolistettiin se sinne ja jätettiin se yöksi mettään ja ne haki sen aamulla pois. Kerttu on irti ja laitoin sille nuo kameravalijat päälle. Viime vuonna oli samanlaiset, mutta se kamerahäkki repesi siitä irti. Nyt mä laitoin sen popniitillä kiinni. Pitäisi pysyä paremmin. Siellä se Kerttu hakee nyt. Oli vaan alkuun pieniä käynnistysvaikeuksia, mutta nyt tuo lähti tuosta. No joo, hakulenkkihän se oli ja mennään sitten johonkin uuteen paikkaan. Koitetaan uudesta paikkaa. Kerttu löyti tästä varmaan semmosen jonkun nullika. Mitä se kelekko joku reilu kuukausi sitten, 15 kilometriä. Silloin oli aika lämmin keli. Sitten se 15 kilometrin jälkeen löi hanskat tiskiin. Katsotaan löytyykö nyt. No niin, satuin näkemään. Niin Kerttu oli hirven perässä. Piru se olikin hirvi sitten. Se juosi tänne peltoon päin, mutta taisi haistaa mut jo. Kääntyi vähän. Se melkein tuli tuo hirvi mun syliin tuossa lähössä ja sitten se tuli tietäpäin tuossa välissä, mutta kävi varmaan niin, että hirvi kuuli mut kun mä liikuin tiellä ja pyörähti ympäri ja Kerttu kadotti se tuulessa sitten kun se teki vinkkelit. Täällä tuulee aika kovaa ja nyt se varmaan on sitten uudestaan perässä. Toinen päivä. Vesisade on lakannut ja tuolla yhdellä pellolla oli nähty 4 hirveä ja siinä oli 2 vasaakin, niin mä päästän Kertun siihen. Opa. Kertulla nousi vauhit siihen malliin, että taitaa olla nyt hirvien perässä. Joo, sieltä Kerttu oli emä ja tuplavasojen perässä ja passimies näkikin ne. Katsotaan miten tää tilanne kehkeytyy. No joo, Kerttu pyörähti niin, että ei tullutkaan passia päin ja se pääsi yhdestä tiestä yli, niin vaihdettiin passit toiseen paikkaan ja tuolla kajahti muutaman kerran. Saapa nähdä, osuttiinko vai ei. Hyvä Kerttu! Noi! Uusi viikonloppu ja nyt on ihan eri keli kuin viimeksi. Ei sada eikä tuule, muutama aste pakkasta, on todella hyvä keli ja aurinko nousee ja justiin tulee kyllä mahtava päivä. Tuolla on nähty useampi hirvi nyt yhdellä pellolla ja laitetaan eri puolilta muutama koira ja siihen tulee passit tietysti ja katsotaan miten lähtee kuvio pyörimään sitten. No joo, Kerttu löyti siitä jonkun otuksen. Mentiin aika vauhilla ja haukkukin tuossa pätkä. Ei ainakaan ole sen näköistä menoa, että olisi kauris. Tässä on niitäkin kyllä, mutta eiköhän se jossain kohtaa selviä minkä perässä se on. No joo, Kerttu kääntikin
tonne toiseen suuntaan ja siellä passimies ampui vasaa ja lähdetään sinne päin. Ääretuuttamassa. Hyvä. Oi, hienosti. Siellä on toinen tilanne päällä nyt ja siellä passitetaan ja koira haukkuu. Me tultiin Kertun kanssa tänne vähän sivummalle koittaa, jos saatais täältä hirvi ylös. Ja olisi kyllä mukava, kun sais haukun tuolle Kertulle nyt, että sillä on ollut toi kurkku, niin tänä vuonna ei ole kunnon haukkua tullut ollenkaan. En tiedä, kun nyt se on kunnossa, että tormaako sen ole hirville niin lujaa, että ne lähtee aina liikkeelle niin kuin viime viikonloppunakin. Nyt se haukkuu liikkeeseen tossa, mutta ei ne hirvet kyllä pysähtynyt. Vähän näyttäisi siltä, että Kerttu on saanut tuolta jäljen päästä kiinni. Jes, haukku päällä. Ja haukkuu ihan kunnolla paikalleen. Tätä sitä on odotettu. Kurkkutulehus on hävinnyt. Hyvä Kerttu! Sä löysit semmoseen. Hyvää! Päästettiin useampi koira tässä irti ja Kerttu lähti nyt myötätuuleen, vähän huonompi pätkä, mutta katsotaan miten käy. Tässä on aika hyvä passi ympärillä. Feliksi löytyi hirveä ja sitten siinä oli pari norjaharmaata, Demi ja Pimu yhtyi siihen ja nyt siellä on Kerttukin. Sattuvat mennä kaikki samalle hirvelle. Kari ampui, mutta taisi jää vähän alle. Koira on nyt seis. Jäi rinki. Kyllä tuolla taas jalka näkyy, että nuri jo. Joo, Kerttu on täällä. Hyvä Kerttu! Joo! Hyvä tytöt! Hyvä tytöt!
En tiedä, ihan nappilaakinhan tuo on, näytti vaan vähän, että meni alle. Lavalle osu. Nuo. Joo, kyllä se. Se on todennäköisesti viimeinen viikonloppu ja ehkä viimeinen metästyspäivä. Jaettiin ton toisen puolikkaan kanssa lupia vähän. Meillä oli naarashirvi pystyssä, niin nyt meillä on lupa ampua vasaa ja naarasta. Tuolla on nyt toinen koira aamusten näköhirvien perässä. Siinä on aikamoinen porukka ollut hirviä ja me jäätiin Kertun kanssa tänne niin sanotusti takapassiin. Jos ne tulee tuosta joesta yli, niin todennäköisesti toi koira mikä siellä on, niin ei tuu joesta yli, niin mä laitan sitten Kertun perään siitä. Siellä on tiukka passi ja koiraohjaaja sanoi just, että melko varmaan hirvet löytyi, kun koira teki tommosen koukun tossa. Se aamunen tilanne siitä sitten kuivu kasaan ja tästä tuli toinen tilanne ja siinä oli yksinäinen narttu, mikä meillä olikin tavoitteena koira edessä ja passimies ampui ja sieltä tuli haavakko ja mä sitten kiersin tänne vastaan ja oli hyvällä puolella tuulta, niin tulin ja pääsin kopsauttamaan sen pois. On se vielä hengissä, mun pitää saada tuo koira tuolta pois. Räty! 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 Tule pois! Räty! Tule tänne! Tule! Räty! Tule! Joo, jäi. Hyppäs pystyyn, niin pystyy ampumaan. Hyvä Räty! Räty, tuu pois! Räty, tule tänne! Tule! Räty! Joo, hyvä tyttö! Tule tänne näin! Tule! Joo. Sehän makas tuossa koira edessä ja ei oikein pystynyt ampumaan ja sitten kun tuli vähän painetta meikäläistä, niin se pomppasi pystyyn ja uskalti turvallisesti ampua ja hirvi oli silleen niin, että mä ammuin päähän sitä. Vähän siinä ajattelin, että ottaako se ritolat siitä, pitää nopeasti ampua ja se pää oli ensimmäinen paikka, mihin pystyi järkevästi turvallisesti ampumaan, niin sen takia mä ammuin päähän. Meillä on Kertun kanssa oma hirviporukan jahdit ohi. Siellä on vielä yksi vasa ampumatta, mutta me ei ehditä ensi viikonloppuna jahtiin. Katsotaan käynkö myöhemmin jonkun toisen porukan matkassa niin kuin on aikaisempina vuosina käynyt. Mä kävin eilen hakee lainalle Browningin X-Bolt 2, eli tää uusi Browningin malli. Tää on kaliberissa 308. Otin nyt ensin savut tästä ja loistavalta kyllä vaikuttaa ja tarkka pelikin, 18 millin läjä GGGn Sierra 175-greenisellä tarkkuusluodilla. En vielä ehtinyt hirveästi testailemaan, mutta tää on kyllä hyvä oloinen yleiskivääri.